Hälytys käynnistyy sillä, että panssari-ilmatorjuntapatterin päällikkö ryhmittää komentovaunun asemaan ja ottaa yhteyden ylempään johtoportaan. Tiellä, kun mä pyörän. Panssari-ilmatorjuntapatterin päällikkö antoi ryhmittymiskomennon U2:lle, eli tuolle panssari-ilmatorjuntavaunu Z-suu 57 kahdelle. Vaunun taistelupaino on 28 tonnia. Maksimin nopeus tiellä
sieltä vaunun putkien suunnasta lähestyy lentokone, jonka vaunu on saanut tähtäimeen. Paino on 35 tonnia, maksiminopeus vielä 55 kilometriä tonnissa. Ja vaunu saa siis viidenneinen miehistö. Tässä kyseisessä vaunussa 85 kilometriä. Ja suojattaa kuulon. Thank you.
Vihollisen tiedustelujen hyökkäys on onnistuttu torjumaan ja vahvennettu ilmatorjuntaa panssarivaunun joukkojen. Näitä vaunuja siis käyttivät kaikkia vaunuja käyttivät siis tarmokkaat panssarikiltalaisemme. He ovat taitavia, kokeneita vaunujen käsittelijöitä. Nämä vaunut ovat persoonallisuuksia, vanhoja, arvokkaita yksilöitä. Joskus ne hieman oikuttelevat, niin kuin nyt näyttäisi tuon Sotkan kanssa, T-34-vaunun kanssa käyneen. Arvoisa yleisö, teillä on hetken kuluttua tilaisuus tulla tutustumaan näihin vaunuihin ja niiden uljaaseen miehistöön. Joudumme kuitenkin tekemään muutamia varotoimenpiteitä, jotta saamme nuo aseet varmistettua niin, että mitään vaaraa noiden simulaattorien kanssa ei enää ole. Ilmoitan hetken kuluttua, kun pääsette tulemaan tänne eteenpäin. Tältä osin näytös on ohi. Kiitän mielenkiinnosta. Seuraavan kerran näytös noin kello 4.